EU-tarkastaja Arttu Nyqvist, hyvää päivää. Huomasimme järjestelmässä, että isällenne vuosina 2005-2010 myönnetyn tuen loppuraportissa on useita epäselvyyksiä. Tulen maatilallenne tapaamaan teitä ja isänne. Samalla suoritan yleistarkastuksen. Jaha. Tässä täyttämättä on noita kartoitus, erittäin tärkeä paperi, samoin kuin fosforin tasaus, erityisen tärkeä paperi. Ja tähän viimeiseen sitten tarvitaan teidän allekirjoitus. Joo. Ja siis myös vanhan isän allekirjoitus. Joo, miepäs käyn hakemassa. Tuo meidän isä on vähän pahalla päällä, että josko me noita tiloja ensin kierretään ja sitten näitä allekirjoituksia katsotaan. Hyvä on sitten. Ojan pienar on 2 senttiä liian kapea. Säilytystilan ovi ei umpeudu. Aidan kiinnitys on puutteellinen. Teränsuojauksen on oltava alhaalla, kun laite ei ole käyttötilassa. Isällenne on myönnetty myös osittaista työkyvyttömyystukea iskijaksen takia. Onko tämä vaiva pahentunut viime aikoina? Juu, se jalka aina vaivaa. Ei, kun anteeksi. Kyseessähän olikin siis astma. Katsoin väärin. Niin, astmahan se olikin se vaiva. Työvälineen sijoittelussa turvallisuusriski. Vaihto puutteellinen. Melutaso 0,5 desibeliä liian korkea. Ajoneuvoja ei tule jättää kriittisten uloskäyntiin eteen. Siirtäkää se. Maito on sitten loppu. Edellä mainittujen direktiivien toimeenpanossa havaittiin vakavia puutteita.
Odotetaan pikaisia toimenpiteitä. Mm-hmm. Sitten päästäänkin näihin tukipapereihin ja isänne allekirjoitukseen. No, josko menen postissa lähettäisiin jälkikäteen? Kyllä tämä nyt täytyy tässä hoitaa. No, mutta ellette te sitten halua, että minä laitan nämä tuet takaisin perintään korkojen kerran. Ei, kyllä minä haen sen allekirjoituksen.